Tervetuloa tänne Design-museon lounastaukokeskusteluun. Tänään avataan täällä Design-museossa Vuokko ja Antti Nurmesniemi -näyttely, ja meillä on ilo kuulla tästä näyttelystä kuraattorien kertomana. Nyt alkaa siis lounastaukokeskustelu, joka kestää noin 45 minuuttia, ja meillä on täällä vieraana Antti ja Vuokko Nurmesniemi -näyttelyn kuraattorit, taidehistorian dosentti Susanna Aaltonen ja Design-museon amanuenssi Harri Kivilinna. Ennen kuin aloitamme tätä keskustelua, niin annan tässä vähän muutamia ohjeistuksia näihin online-tapahtumiin liittyen. Eli pyydämme, että pidätte kamerat ja mikrofonit suljettuna keskustelun ajan, ja olemme varanneet tähän keskustelun loppuun aikaa kysymyksille, mutta voitte myös jättää näitä kysymyksiä tämän tapahtuman chattiin täällä Zoomissa tai sitten Facebookissa, mikäli seuraatte tätä Design-museon Facebookissa. Tämä lounastaukokeskustelu nauhoitetaan ja tallenne tulee katsottavaksi suomeksi ja englanniksi tekstitettynä Design-museon YouTube-kanavalla, ja sen löytää myös Antti ja Vuokko Nurmesniemi -näyttelyn verkkosivulta Design-museon netissä. Tässä tapahtumassa on tuottamassa taustalla langoilla Milja Nieminen ja Elina Batterby. Minun lisäksi mä olen Leena Svinhufvud, vastaava museolehtori tältä Design-museosta. Ja nyt minulla on tosi suuri ilo toivottaa tänne tervetulleeksi Susanna Aaltosen ja Harri Kivilinna. Tänään tosiaan avataan tärkeä näyttely, Nurmesniemien näyttely. Design-museon syksyn päänäyttely oikeastaan kokoaa ensimmäistä kertaa yhteen Vuokko Nurmesniemen ja Antti Nurmesniemen Suomessa merkittävän vaikuttavan suunnittelijapariskunnan tuotantoa. Sisustusarkkitehti Antti Nurmesniemi ja tekstiilitaiteilija Vuokko Eskelin Nurmesniemi ovat molemmat tehneet oman uransa, kansainvälisen uransa, ja täällä he esiintyvät yhdessä. Antti Nurmesniemi oli merkittävä muotoilija ja alan taustavaikuttaja, ja Vuokko Nurmesniemen tunnemme suomalaisen vaateteollisuuden uudistajana. Täällä Design-museossa nyt avautuva näyttely keskittyy Nurmesniemien yhteiseen elämään ja molempien työuraan 50-luvulta 2000-luvulle saakka. Ja tämä näyttely on esillä aina huhtikuun alkuun ensi vuonna asti. Nyt esittelen tässä meiltä keskustelijat. Tosiaankin Susanna Aaltonen ja Harri Kivilinna ovat kuratoineet tämän mainion näyttelyn. Susanna Aaltonen on muotoilun arkkitehtuurin erikoistunut taidehistoria ja yliopisto-opettaja. Aaltosen oma väitöskirja käsitteli sisustusarkkitehdin ammatinmuotoutumista Suomessa, ja viime aikoina hän on tämän Nurmesniemi-projektin lisäksi kirjoittanut muun muassa arkkitehti Vivi Lönnin matkoista, kuvataiteilija Birger Karlstedtin työstä taideteollisuuden suunnittelijana sekä sisustusarkkitehti Bena Schultenin elämäntyöstä Artekissa ja Artekin ulkopuolella. Susannan ohella täällä meillä on museon puolelta kuraattori Harri Kivilinna, joka on työskennellyt Design-museon näyttelyamanuenssina vuodesta 2014 lähtien, ja siitä ennen tunnemme hänet täältä Design-museosta näyttelysuunnittelijana ja muissa tehtävissä. Hänen aivan oma erityisalansa on suomalainen muotoilu, ja aikaisempia näyttelyprojekteja häneltä täältä on ollut esillä, muun muassa Timo Sarpanevasta ja Kirsti Rantasesta kertovat näyttelyt. Ja sekä tiedämme myös hänen lukuisat Marimekkoon liittyvät näyttelyhankkeessa sekä Suomessa että ulkomailla. Eli näin hienolla porukalla pääsemme keskustelemaan nyt Vuokko ja Antti Nurmesniemen näyttelystä. Tarkoitus on jutella tässä vapaamuotoisesti ja päästää asiantuntijat ääneen. Ja haluaisin käynnistää keskustelun kysymällä siitä, että mitä tässä näyttelyssä on esillä. Ja Harri Kivilinna, sinä olisit varmaan oikein henkilö sanoa, että mitä siellä nähdään, kun päästään katsomaan näyttelyä täällä Korkeavuoren kadulla. Voisin oikeastaan aloittaa näistä kokoelmista, mitkä meillä on tässä ollut pohjana koko näyttelylle. Että tässähän on kummankin suunnittelijan itsensä keräämät aika laajat aineistot, Antti Nurmesniemen materiaali, jonka hän keräsi Studio Nurmesniemen työskentelystä, johon Susanna Aaltonen on erityisesti perehtynyt, koska hän suoritti näiden esineiden luettelointia meidän tietokantaa tuossa muutama vuosi sitten. Ja sitten Vuokon puolelta taas meillä on äärettömän laaja tuhansia kappaleita vaatteita ja kankaita, jotka on myöskin niin kuin Vuokon itsensä keräämiä, mutta ne on tietysti kiersivät vähän semmoisen retken tuolla Varkaudessa tuossa 80-luvun lopulta lähtien. Ja
palasi sitten tai tuli tänne meidän museolle tuossa 2007. Et se on ollut semmoinen niin kuin, lähinnä meillä on ollut ongelmana tässä, että kun materiaalia on niin paljon, että siinä on niin kuin se karsinta ollut se enemmänkin se ongelma kuin se, että tulisi niin kuin jotain suuria puutoksia. Mutta tosiaan meillä oli tässä sitten tarkoituksena jo alun pitää, että meillä on tietysti haasteelliset nämä museon tilat, kun tässä on luokkahuoneita ja sitten tässä on isoja saleja. Ja se aina vähän niin kuin rajoittaa tai tekee semmoisen niin kuin pohjan sille, että miten yleensä niin kuin esitetään, että jos me ruvetaan esittämään jotain kronologista, niin se on aika hankalaa, koska silloin joudutaan sitten myöskin miettimään sitä, että joku yleisöstä tulee hissillä, se tulee toiselta puolen rakennusta ja joku tulee toisesta portaikosta, että miten se on niin kuin tavallaan kertaessa. Niin me ollaan usein päädytty siihen, että me teemotellaan niitä näyttelyitä. Ja tässä tapauksessa on aloitettu sillä, että meillä on 2 tuommoista luokkahuonetta, jossa on tämmöistä taustottavaa materiaalia sekä niin kuin Antin ura sisustusarkkitehtinä ja sitten toisaalta Vuokon ura, alkuura keramikkona ja Marimekon kausi. Toisen päätyyn taas ollaan sitten laitettu semmoinen vähän syventävän osuudet molemmilta, eli Vuokosta on sellainen osuus, joka kertoo lähinnä niin kuin pyörrekuosin käytöstä. Vuokkohan suunnitteli vuonna 1964 tämmöisen pyörrekuvion, joka oli lähtölaukaus niin kuin hänen oman yrityksen perustamiselle. Ja miten hän niin kuin tavallaan varjoinut yhtä kuvioa ja sitten myöskin yhdistänyt sitä Max Petreliuksen ikoniset kuvat, jotka niin kuin tuli mukaan siinä jo heti 1966, ne liittyy myöskin tähän samaan ajatukseen. Ja sitten toisaalta toisena Antti syventävänä on taas sitten niin kuin Antin uraa muuta kuin sisustusarkkitehtina, eli hänen niin kuin teollisen muotoilun suunnitteluprojekteja. Ja sitten myöskin vähän yritetty tuoda vähän tätä niin kuin vaikuttaja-ajattelija tyyppistä. Tässähän Susanna voi kertoa tuosta tarkemmin, mutta tässähän on sellainen tietysti, että näyttelyssä hirveän hankalahan sitä on ruvettu tuomaan tuommoista niin kirjoittajan uraa tai niin kuin tämmöistä vaikuttajan uraa, että se niin oikeastaan vaatisi sitten niin kuin kirjallista materiaalia. Mutta tässä oli tietysti myöskin semmoinen taustalla, että meillähän on museolla Vuokko Nurmesniemen näyttely vuonna 2007, joka oli aika suosittu silloin mutta että Antistahan meillä ei ole ollut koskaan mitään näyttelyä Designmuseossa. 1992 oli Meilahdessa Helsingin kaupungin taidemuseon Meilahden tiloissa Antin näyttely ja sitten 2001 Salon taidemuseossa ollut näyttely, mutta tosiaan meillä on jäänyt, ja siitä just eilen keskusteltiin, että minkä takia se Antti on jäänyt niin meillä varjoon, että se on ja sitten tietysti näyttelyn taustana on vielä sellainen, että tämähän oli niin Vuokon toive, että Vuokko nyt ei ole itse osallistunut tähän näyttelyyn enää, hän on sen verran ikää, niin mutta että Vuokko aina, mä muistan, se on jo 10 vuotta puhunut sitä, että kun ihmiset tahtoo unohtaa Antti, että Vuokko on itse niin kuin tavallaan ollut esillä, kun hän on ollut aika semmoinen voimanainen ja persoonallinen, niin hän on aina niin kuin riittänyt juttua ja lehdistöjuttua, mutta että tosiaan se Antti niin kuin on jäänyt sillä taka-alalle. Että tässä nyt Susanna varmaan voit vähän pohjustaa sitä, mutta me ollaan tässä niin aika lailla, kyllä se on niin mielenkiintoinen sillä lailla tämä heidän yhteistyö ja miten he on vaikuttanut toisiinsa, että niin kuin tuolla alkuvaiheessa niin jotenkin niin kuin selvästi näkyy ainakin siinä niin kuin Vuokon taustalla, se niin kuin Antin ääni vähän kuuluu sieltä niin kuin hänen työskentelyssä, mutta totta kai sitten kun päästään tuonne Kulosaareen ja muun 70-luvulle, niin ne vaikutukset on ollut varmaan molempiin suuntiin aika voimakkaat. Mutta Susanna varmaan voi jatkaa vähän tästä pohjasta. Niin tosiaankin, kiitos Harri. Mukavaa kuulla juuri siitä, että tässä on 2 taiteilijaa, jotka nyt on tuotu yhteen ja kenties täällä on myös aineistoja, jotka on ensimmäistä kertaa esillä ja varmaan palataan vielä tähän esillepanoon ja nostit esille hyvin juuri tätä kysymystä yhteistaiteilijuudesta tai että tässä on pariskunta yhdessä. Susanna, olet taidehistorioitsija ja muotoiluhistorioitsija. Minkälaisia asioita tämä näyttely nostaa esille muotoiluhistoriasta? No kiitos. Voisin jatkaa tuosta Harrin ja Leenankin kysymykset, että todella tämä muotoilijapariskunta-teema, joka on oikeasti kansainvälisesti, ja voi ajatella, että Suomessakin nyt, jos olette seurannut esimerkiksi Alvar Aalto ja Aino Marsia Aalto niin kuin tutkimusta ja sitä keskustelua, niin on alettu ihan enemmän niin kuin, käsittelemään heitä ja heidän työnsä niin kuin vaikutusta toisiinsa. No sitten muotoiluhistorian kannalta ja tavallaan sen muotoilijuuden ajattelun kannalta, niin nämä aineistot ja nämä osiot, niin niiden kautta voi pohtia todella paljon siihen muotoilujuuteen liittyviä kysymyksiä. Yksi on just tämä tekijyys, joka tulee varsinkin Antti Nurmesniemen
kohdalla, koska hän ei tavallaan toiminut yksin, vaan hän oli nuoresta, teki arkkitehtien kanssa töitä ja sitten hänellä oli se oma toimisto, jossa oli kollegoita töissä. Sitten toisaalta myös tämmöinen niin kuin taiteilijuus, sehän on muotoilija-ammatissa hyvä kysymys. Ja ehkä tulee nyt Vuokon kohdalla sitten paremmin esille, että mitä se muotoilijuus myös on ja mikä se linkki on siihen taiteilijana olemiseen. Se on mun mielestä hyvin niin kuin kiinnostava kysymys ylipäätään taideteollisuuden historiassa, että mikä sen suhde on niin kuin, kuvataiteeseen ja arkkitehtuuriin ja ylipäätään tämmöiseen, että kuka ja mikä on se muotoilija, onko se taiteilija vai onko se enemmän tämmöinen niin kuin käytännön ammatti. No sitten yrittäjyys on tietysti yksi, mutta sitä nyt ehkä vähemmän tässä, mutta myös, että hehän olivat tavallaan myös yrittäjiä ja semmoinen muotoilija-ammattiin kuuluva piirre, että miten sillä muotoilutyöllä elää. Se on tietysti hirveän hankalasti todennettavissa, mutta mun mielestä se tulee kyllä tässä näyttelyssä myös esille. Hehän olivat ainutlaatuiset siinä, että tosissaan Antti perusti yhtenä ensimmäisistä oman sisustusarkkitehtitoimiston ja sitten Vuokko myöhemmin oman Vuokko Oyn. Ja tässä on tosi paljon sellaista aineistoa, mitä voisi todella tutkia vielä lisää. Että me ollaan saatu ikään kuin sellaiset pisteet siellä. Me ollaan, niin kuin, mä ajattelisin, että se valtava aineisto, me ollaan katsottu vähän niin kuin taskulampulla vielä, vaikka ollaan saatukin aika hyvä kokonaisnäkemys, niin siellä on vielä aika paljon sellaista, mitä olisi niin kuin design-historian kannalta tosi relevanttia ja kiinnostavaa niin kuin tutkia lisää. Aivan upeata. Eli tässä hyvin hahmottuu teidän molempien puheenvuorosta, että toisaalta täällä on valtava määrä materiaalia, aineistoja ja sitten toisaalta paljon tämmöisiä keskeisiä kysymyksiä. Tämän nostit Susanna esille sukupuoli, tekijyys, yrittäjyys muun muassa. Ja sitten aikaisemmin jo ehkä jollakin tavalla sivuttiin sitä vaikuttajan roolia tällä alalla. Ja mä luulen, että me palataan tässä keskustelussa juuri näihin teemoihin. Mä olisin vielä Harri sinulta kysyä sen, että tässä on tietenkin tämä on valtavan kaunis näyttely. Ja siinä on todellakin hienosti käsitelty sitä aineistoa, niin haluatko kertoa vielä tästä näyttelyarkkitehtuurista ja siitä, että myös, että onko tässä jotain semmoisia erityisiä kohtia tässä näyttelyssä, jotka on ensimmäistä kertaa esille, tai mitä haluaisit nostaa siitä? Niin tosiaan aika upea näköinen, että kyllä suuri kiitos niin kuin Linda Päriruutille, joka meillä on ollut tässä näyttelyarkkitehtinä. Lindan kanssa työskentely siinä mielessä oli helppoa ja tietysti oli osalta haastavaakin, mutta kun hän on tämmöinen suuri Antti ja Vuokko-fani, että se tavallaan hänelle tuli, niin kuin, hän sanoi, että tämä on niin kuin hänen vähän niin kuin elämäntehtävänsä lähestää tämä näyttely, että vaikka hän on paljon tehnyt ja tietysti tunnettu muotoilija, mutta että tämä tavallaan oli niin läheinen tämä aihe hänelle. Ja totta kai tuli avajaisiin Vuokko-haalarit päälle ja oli hyvin otettu, kun mä toin lehtileikkeitä, mitä Vuokko oli säästänyt, kun oli pistänyt kaikki Lindan kuvat, missä silloin Vuokko on takaisin talteen. Sillä lailla, että tässä on tietysti Lindalla oli semmoinen niin aika selkeä näkemys. Linda halusi myöskin sillä tavalla vähän tätä visuaalista ilmettä olla ohjaamassa. Meillä on tietysti aina tekee visuaalisen ilmeen oma toimisto Cobra, mutta että aika pikaisessa vaiheessa niin kuin tavallaan jouduttiin ottaa se Cobrakin mukaan siihen tekemiseen, koska Linda halusi, että siinä on semmoinen tietty ilme, joka on niin kuin tavallaan semmoinen selkeä ja hyvin tommoinen sveitsiläinen ja ehkä pikkasen jopa semmoinen vähän niin kuin kalvinistisen niin kuin sillain tämäkkä, mutta se oli toisaalta hirveän hyvä, koska se antoi tälle semmoisen yleisilmeen, että mä sanoin, että jos me tavallaan on Susannan kanssa lähdetty rönsyilemään siinä, niin se on ihan toisen näköinen, kun me olisi tuotu niin kuin paljon enemmän materiaaleja, sitten Lindalla oli aika jämäkkä, että ei kun laitetaan nämä, että tässä pitää niin kuin säilyttää se semmoinen tietty taso, että se on niin kuin Vuokko-Antin näköinen. Että totta kai onhan heilläkin semmoiset, niin kuin varsinkin nuoruuden työt ja muut, niin on aina hyvin paljon ehkä jopa romantisempia ja vähän toisen tyyppistä, mutta että sitä nyt ei sillä lailla tuotu niin kuin esille, että pyrittiin pitämään se tällaisena. Suuri ongelma oli myöskin, tai ongelma ja haaste oli tämä Vuokon materiaali, kun sitä on niin valtava määrä ja tavallaan sitä oli niin kuin kiva tuoda sellainen niin kuin vyörytys, että tavallaan ymmärtäisi sen, että miten paljon hän on tehnyt ja miten hän on niin kuin tavallaan säästänyt kaikki mallikappaleet.
Mutta meillä oli alun pitäen siihen ison salin, missä nyt on 75 Vuokon pukua, niin siihen oli tarjolla 250 ja siinä piti olla tuommoinen vyörytys, että se olisi ollut lattiasta kattoon täynnä, mutta sitten tulee ihan nämä fyysiset haasteet semmoisen rakentaminen. Ja pitäisi olla jo niin kuin tavallaan vähän semmoinen mausoleumi, joka jää pysyväksi, eikä semmoisen rupeisi tekemään, koska se vaatii jo niin kuin siinä rakentamisessa. Niin ei pystytty ihan 2 tai 3 viikossa. Siinä oli, mutta nyt tavallaan mihin päädyttiin sitten tähän tämmöiseen 75 vaatteeseen, että ne esitetään tuollaisena, niin kuin, me kutsuttiin niitä tikkukaramelleiksi, että niihin tehtiin tavallaan semmoinen, niin kuin, leikattiin niin kuin muotokappaleet sinne sisälle, että jos on niin kuin myllynkivi, joka on pyöreä, niin se esitetään nyt pyöreänä, eikä sillä niin kuin se olisi ihmisvartalon päällä. Että se oikeastaan toi semmoisia niin aika hauskuuden, mutta toisaalta se myöskin niin kuin paljastaa sen, tai tuo sen ehkä niin kuin lähemmäs sen, että millä tavoin niitä on tehty, koska Vuokolla tietysti ideana on ollut siinä suunnittelussa hirveän pitkälle, että niin kuin yksinkertaistetaan sitä vaatteen mallia mahdollisimman pitkälle, ettei niin kuin karsitaan ne kaikki turhat leikkaukset ja tavallaan, että se on se niin kuin tavallaan kunnioitetaan sitä painokankaan kuvioa, eikä ruveta tuhoamaan sitä. Että siinä tavalla tulee ehkä se ajatus, että mutta sitten toisaalta myöskin siinä samassa yhteydessä tulee, että vaikka Vuokolla on aika tämmöinen niin kuin riisuttu ja hyvin yksinkertainen tämä ilmaisu, mutta sitten on jännä kuitenkin varsinkin tuosta 80-luvun alusta lähtien tulee tämmöinen niin kuin iltapukukaala, jota meillä on siellä heiteltynä sinne tänne niin kuin kermakakkuja ja tämmöisiä malleja, jotka on sitten ihan niin kuin tuommoista niin kuin, vähän niin kuin haute couture-muotia, jota on just linnanjuhlissa käytetty paljon ja muuta. Ja sitten on ylellisiä silkkejä, duchess-silkkejä ja tämän tyyppisiä materiaaleja, että kuitenkin sitten on, siinä tietysti menee ehkä vähän samaan aikaan, siis Susanna tuossa kun puhuttiin Antin työstä, niin oli siitä, että kun Antin ura alkoi sieltä modernismista ja päätyi sitten tuonne postmoderniin, niin olihan se jännä, se Vuokollakin on semmoinen 80-luvulla semmoinen postmoderni vaihe, kun tuli näitä kirjeitä Chopinille ja tämän tyyppisiä kuvioita, että kaikki semmoinen jää nyt vähän niin kuin sillä, että me on tehty tämmöinen vähän sliipattu, että tämä yleisnäkymä paljon jää sinne niin kuin vielä niin tavallaan pois tästä ja varjoon. Ei vaan kerta kaikkiaan pysty käsittelemään, tai siis, että siis ei näyttely mahdu, että siitä tulee ehkä vähän liian sekava, jos ruveat kaiken nostamaan. Että valintoja siinä pitää aika paljon tehdä. Huikea kuulla, että mistä määrästä lähdettiin. Todellakin tämä tikkukaramelli-asetelma pääsalissa, jossa on Vuokon näitä mekkoja, niin on aivan häikäisevän upea. Ja jollakin tavalla tästä nyt käy ilmi, että täällä esillä on kattaus, joka on hyvin, hyvin modernistinen tai minimalistinen. En osaa sanoa, että onko se oikea sana tässä, mutta jollakin tavalla hyvin, hyvin hallittu. Ja saamme kuulla tästä teidän puheesta myös, että tämä on ikään kuin kattaus tulevalle tutkimukselle ja tulkinnoille myös. Ja tuosta poimin myös, miten kuvailit Linda Bergrothia, tämän näyttelyarkkitehtiä, niin että sitä hänen faniuttansa Anttia Vuokko-Nurmesniemeä kohtaan. Ja eilen avajaisissa täällä oli aika monet, jollei suurin osa mukana olijoista niin oli pukeutunut Vuokkoon. Ja mä luulen, että tämmöinen fanitus on jollakin tavalla kans nyt tässä käsittelyn kohteena jollakin tavalla. Ja mä ajattelin, että siirryttäisiin seuraavaksi puhumaan sitten näistä taiteilijoista, muotoilijoista niin kuin henkilöinä tai designereina. Niin haluaisitko ensin, Susanna, olet tutkinut todellakin Antti Nurmesniemeä, hänen arkistoansa, ja olet itse sisustusarkkitehtuurin tutkija ja sukupuolen tutkija, niin kiinnostavaa nyt olisi kuulla näkemyksesi Antti Nurmesniemestä. Tässä on puhuttu myös, Harri heitti ajatuksen, että Antti on jäänyt varjoon. Niin Susanna, voitko kertoa muotoilun historian näkökulmasta ja oman tutkimuksesi valossa Antti Nurmesniemestä? Joo, ilman muuta. Hän oli 2 hyvin erilaisella niin kuin muotoilualueella toiminutta. Ja siitä tämä aineistohan on hyvin erityyppistä. Mehän Harrin kanssa just pohdittiin sitä, että niitä mekkoja oli tosissaan tuhansia, mutta oli Antin piirustuksiakin 18 000 arvelisin noin niin kuin kaikkiaan ja 300 tällaista sisustuskohdetta, mikä tietysti on sitten niin kuin näyttelyn järjestämisen kannalta niin kuin haasteellista. Tavallaan tämmöiset niin kuin, tilat jää helpommin ehkä sitten tämmöisen materiaalisemman ja esinemaailman objektien varjoon, mutta niin kuin Antti henkilönä mä sanoisin, että se varjon jääminen ehkä liittyy enemmän siihen, että hän kuoli jo 2003
Eli niin kuin tämä varhainen poismeno varmasti on vaikuttanut siihen, että historia on nyt tavallaan vähän unohtanut hänet, mutta kyllä hän aikanaan oli todella niin kuin tunnettu henkilö ja todella keskeinen hahmo niin kuin taideteollisuuden niin kuin kentällä, ja sitten myös tietysti, jos me ajatellaan sitä suunnittelukenttää, että jos tämä nyt fanitetaan Vuokon mekkoja, niin kyllä mä fanittaisin niin kuin Antti Nurmesniemen ja Börje Rajalinin metroa esimerkiksi, että sehän on tosi hieno työ, joka on niin kuin kestänyt aikaa ja kertoo siitä Antti Nurmesniemen tavallaan suunnittelija filosofiasta ja ideologiasta. Hänhän oli paitsi sisustusarkkitehti, niin myös teollinen muotoilija. Ja todella niin kuin voi sanoa, että teollinen muotoilija, niin kuin teollisia muotoilijoita oli, koska se koulutus alkoi vasta 60-luvulla, ja hän oli ensimmäisiä näitä, jotka todella suunnitteli sitten teolliseen tuotantoon myöskin esineitä. Ja sitten graafinen suunnittelija, kun me puhuttiin nyt tästä näyttelystä ja tämän näyttelyilmeestä, niin kyllä mä voisin kuvitella, Anttihan teki tosi paljon näyttelyitä, paitsi heidän omiaan, niin myös sitten kansainvälisiä taideteollisuuden näyttelyitä, niin kyllä mä sanoisin, että hän olisi varmaan todella tyytyväinen tähän, että jos me ajatellaan vaikka niitä Milanen triannaaleja, varsinkin sitä vuoden 1964, joka oli ikään kuin näyttelystä, minkä Antti ja Vuokko tekivät siis yhdessä, yksi näistä meidän yhteisistä projekteistaan, niin kyllä mun mielestä on hyvin uskollinen tavallaan semmoiselle ajattelulle, että se näyttely itsessään on myös niin kuin teos, vaikka siellä on sen näyttelyn sisällä on niitä teoksia. Että me just näistä vaatteistakin oli puhetta moneen kertaan, että se ei tehdä niin kuin mitään kirpputoria, missä on kaikki, vaan todella valitaan sieltä hyvä otos ja semmoinen, että on ollut kyllä kuratoinnin kannalta todella niin kuin vaativa työ, koska sitä materiaalia olisi ollut niin paljon. Antista vielä ja tästä varjoon jäämisestä, kyllä mä sanoisin näin, että varsinkin silloin, niin kuin, heillähän on 50 vuotta kestynyt ura, sehän on ihan valtava, että tämä kronologia esimerkiksi, miten sen olisi toteuttanut, se on tosi hankala. Kyllä mä ajattelisin, että me ollaan Harrinkin kanssa puhuttu siitä, että miten silloin varmaan sen 50-60-luvulla, niin kyllä se Antti oli varmaan se, joka aika paljon rohkaisi Vuokkoa. Ensinnäkin hän oli perusti itse ensin sen oman yrityksensä, ja sitten todella niin kuin, tämä Marimekko-kuviohan myös varmasti jotenkin lähti Antin kautta, että sanoisin, että varmaan niin kuin on vaikea eritellä sitä tämmöisessä suhteessa, missä molemmat on niin voimakkaita yksilöitä, mutta selvästi on myös se semmoinen yhteinen tekijyys ja yhteinen ideologia ainakin sen visuaalisen maailman taustalla, joka sitten todella molemmathan teki omaansa aika pitkälle. Mutta se semmoinen, mikä on just tätä tämmöistä kirjallista ja tekstuaalista materiaalia vaikeasti sitten näyttelyssä esiin tulevaa, niin kyllä siellä on semmoinen voimakas yhteinen modernismin ideologia, joka molempien töissä näkyy. Voisin vielä sinulta kysyä Antti Nurmesniemestä, koska olet käynyt todellakin läpi hänen toimistonsa aineistoa. Siinä on kyse niin kuin sisustusarkkitehtin toimiston aineistosta, niin mitä sinä näet siellä hänen roolistaan siinä sisustusarkkitehdin työssä? No kyllähän, tästähän on niin kuin arkkitehtuurin kanssa paljon puhetta, ja tämä tekijyys on just kiinnostava kysymys. Antti itsehän puhui siitä, että on ryhmätyötä, monet arkkitehdit puhuvat, että se on ryhmätyötä, mutta me historioitsijat halutaan ehkä helposti sanoa, että se on sen, ja totta kai Antti oli se päävastuullinen, että mä olen haastatellut joitakin Nurmesniemen toimistossa työskennelleitä sisustusarkkitehtejä, niin vaikka heillä oli aika itsenäisetkin projektit, niin se oli kyllä se Antti Nurmesniemi, joka tavallaan ikään kuin oli se seefi tai tämmöinen pomojohtaja siellä. Mutta mä sanoisin, että varmaan silloin se koulutus oli kuitenkin vielä aika ohutta, että tavallaan siellähän oli paljon harjoittelijoita myöskin, että se oli myös tämmöinen jatkokoulutuspaikka se studio monille sisustusarkkitehdeille. Sillä on niin kuin paljon semmoisia niin kuin tärkeitä merkityksiä ja Antin rooli. Antti itsehän muisteli Arttu Brummeria sitten taas puolestaan. Me kaikki design-historioitsijat tunnetaan ja tiedetään Arttu Brummer, niin se on jännä. Mä sanoisin, että
siitä tulee semmoinen jännä jana, missä näitä on. Suomessa on kuitenkin oli aika pienet nämä piirit, taideteollisuuspiirit, ja on tietysti edelleenkin, mutta varsinkin silloin 50-luvulla vielä, niin kyllähän oli hyvin vaikuttava hahmo siellä. Sanoisin, että varmasti enemmän kuin Vuokko, että se on siellä historiassa nyt vaan, ja se on sitten vähän jäänyt nyt tosissaan näinä viime vuosikymmeninä. Eli hienoa, että nyt saamme sitä esille täällä näyttelyssä. Mitenkä tässä saimme sellaisen kuvan Antti Nurmesniemestä juuri, että hän on ehkä se yrittäjyys tai toimiston ylläpitäjä ja yhteistyötä arkkitehdien kanssa. Niin miten, Harri, minkälainen designeri tähän verrattuna Vuokko on ollut? Siitä keskusteltu paljon just tästä työskentelymetodeista, että kun Antin toimistossahan tehtiin piirustuksia ja kaikki tallennettiin mappeja, jos näitä täytyy muuttaa tai korjata, mutta että Vuokalta ei taas semmoista materiaalia ole jäänyt, että tämä on just meillä on kanssa ollut semmoinen haaste, että meidän täytyisi itse asiassa järjestää semmoinen haastatteluprojekti Vuokalla työskennelleistä ihmisistä ja mikä se olisi oikeastaan se työskentelytapa siellä, koska niin kuin ainakin mulle on jäänyt semmoinen mielikuva, että tavallaan sitä suunnittelua tehtiin aika paljon siinä leikkupöydällä, että koska Vuokko ei ole säilyttänyt mitään luonnoksia juurikaan. On siis muutamia tietysti, mutta että ne on hyvin, niin kuin, että linja on tämä näin. Tuolla on itse asiassa semmoinen juttu, että näyttelyhän on tulossa semmoinen Ylen dokumentti Vuokosta vuodelta 2005, jossa just Vuokko kertoo itse omasta työstä ja siinä niin kuin tavallaan näkyy, että työskentely tämmöistä piirretään vähän linjoja näin ja sitten mä luulen, että aika paljon niin kuin leikkaajan kanssa tai mallimestarin kanssa niin kuin tehdään sitä niin kuin siinä leikkuupöydällä sitä suunnittelua. Käytetään niin kuin vanhoja pohjia ja sitten, niin kuin, että ei muuteta tätä näin. Mutta olisi kiva niin kuin tavallaan todetaan vähän niin kuin kysellä näitä ihmisiltä, että oliko se todella niin kuin näin se työskentelytapa. Mutta kun puhuttiin, tai Susanna tuossa mainitsi Armi-Ratian tässä taustalla, että kyllä tosiaan siinä on jänniä, että siellä on muutamia näitä suomalaisia taideteollisia voimahahmoja, jotka niin kuin heilläkin on aika tärkeitä. Että Armi-Ratian vaikutus tietysti siinä, että niin kuin tähän liittyy tavallaan Vuokon Marimekkoon menoon, että Armi käski, että lähetä se heilas tänne. Koska tietysti Antti oli Olli-Porin toimistossa, tai Olli-Porin kanssa työskennellä ja muuta, nämä kaikki piirit pyöri vähän samaa, niin tavallaan tätä tuttavaa oli ja sillä lailla niin tavallaan lähti se Vuokon ura siellä Marimekossa. Mutta myöskin Anttihan suunnitteli Armille, siellähän on Kaivopuiston kodin kirjakaappeja ja muita, mitä on suunniteltu 54 ja muuta, että se oli aika lailla niin kuin sillä lailla. Pyörittiin samassa piirissä, mutta toinen, mikä minulla olisi mielenkiintoista kanssa, ja sitä kannattaisi varmaan vähän käydä läpi sitä, tämä Maire Gulliksenin vaikutus. Että siellä niin kuin Artekin näyttelyt, monta merkittävää näyttelyä oli 57 ensimmäinen yhteisnäyttely Vuokolla ja Antilla Galleria Artekissa ja taas sitten 64 toinen näyttely, jossa Antin Merivaarahuonekaluja esiteltiin ja Vuokko esitteli, tai Vuokolla oli näyttelyssä näitä Helsingin taidevärjäämössä tehtyjä painonkankaita, mistä sitten syntyi koko Vuokko Oy. Siellä on siis useampiakin tällaisia vaikuttajia varmaan taustalla, jotka olisi tärkeää jossain vaiheessa nostaa esille. Tämä kuulostaa todella tärkeältä ja voin tässä kohtaa lukea vähän täältä chatista. Meitä seurataan muun muassa Raaseporista, Kuopionsaaresta sekä täällä on linjalla ollut myös Vuokon entinen työntekijä Tampereelta, että terveiset sinne ja tosiaankin täällä on siis kiinnostusta Vuokon ikään kuin perintöä kohtaan. Ja täälläpä sitten kerrotaan, että kun Antin näyttelyn avajaisia vietettiin Salon taidemuseon Veturetallissa vuonna 2001, niin Vuokko vaatetti koko taidemuseon henkilökunnan. Ja kerrotaan näin, täällä Taina Myllyharjo kirjoittaa, ennen avajaisia taidemuseon ovelle tuli Ford Transit ja rekki, mistä kukin sai valita itselleen kostyymin. Se oli hauskaa. Kuulostaa siltä, että tässä on kyse aika erityisestä persoonista ja ymmärryksestä siitä, että miten arvostaa sitä omaa työtä ja myös sen ajattelun jakamista. Ja nyt mä haluaisin kysyäkin teiltä, että vielä, että tässä on vähän liikuttu niillä rajoilla, mutta että mikä vaikutus on Antilla ollut Vuokkoon ja Vuokolla Antti? Miten näette tämän asian, kun olette nyt tutustuneet aineistoon todella monipuolisesti? No siis se on varmaan todella niin kuin merkittävä vaikutus. Hän oli muuten
just nämä yhteiset näyttelyt, mitä Harri mainitsi, tuo Artek 57 ja sitten paljon myöhemminkin. Ja just tämä, mikä tuossa äskeisessä Salon taidemuseon näyttelyssä tuli esille, että se semmoinen yhteinen Finnish designin esittäminen, siis kyllähän se oli hyvin tämmöistä performatiivista ja yhteistä tämä elämä ja työ, voi sanoa näin. Ja molemmat, ja varsinkin Vuokko, muisteli ja puhui siitä, miten tärkeä henkilö Antti oli hänen työssään, mutta kyllä mä väittäisin, että sama oli aivan toisinpäin myös, että Vuokko oli tosi tärkeä Antin inspiroija ja Antin niin kuin kumppani tässä työssä. Ja heidän yhteiset matkat esimerkiksi on tämmöisiä, mitkä myös varmaan heijastui heidän molempien työhön ja missä he molemmat olivat niin kuin mukana. Että todella ei niitä voi varmaan oikeastaan erotella toisistaan, vaikka kummallakin omat työt, ja tässä näyttelyssäkin me erotellaan, että täällä on tämä Vuokko ja täällä on Antti, mutta kyllä kaikessa siinä Antissa varmasti näkyy se Vuokko ja sitten toistepäin myös, että Vuokon tuotannossa näkyy se Antin vaikutus. Voitko avata, Harri, mikrofonin? Väkisin meinaa vaan mennä koko ajan pois päältä. Tavallaan Vuokko Oy tuosta ottaisin sitten esille sillä tavalla se perustaminen, koska Vuokkohan oli lähtenyt Marimakosta silloin 60-61, ja siinä oli heidän matka Intiaan, joka kesti 3 kuukautta Intiaan, ja taisivat käydä Nepalissa, hän oli sillä samalla reissulla. Mutta sitten sen jälkeen Vuokko ei palannut enää Marimekkoon, ja oli tavallaan, siinä oli tietysti ollut, siitähän nyt on käyty aika paljon, kun oli tämä Jutta Ylämonosin kirjassakin tuli tätä esille, että mikä se riidan syy Harmin kanssa on, mutta mehän ei sitä tavallaan tässä näyttelyssä käsitellä. Mutta että kyllähän Vuokolla oli sitten semmoinen niin kuin periodi siinä se 60, 61, 63, melkein sinne 4 asti, että hän ei oikeastaan tehnyt mitään. Että hän sanoi, että hän kotona vähän sisusteli asuntoja ja muuta, että tavallaan sitten se tuli se Vuokon perustaminen siinä, mutta tietysti tähänkin liittyy se 64 Milanon triennaali, että hän teki sen yhdessä, oli voittanut sen kilpailun, ja siinä oli aika kiire, ja keväällä on ollut jo silloin 64 just tämä Artekin yhteisnäyttely, että sitten kun se tuli se oma firma niin kun lähti pyörimään, että sehän oli ensimmäiset kuukaudet, Vuokko oli tuolla Antin studion nurkissa, niin sanottiin, että hänelle sitten Antti sanoi, että nyt kerran kampsus, että alkaa kangaspakkoja, niin joka paikka täynnä. Niin sitten tuli tämä Merikadun myymälän perustaminen ja toimisto, mutta että Anttihan oli siellä tekemässä kaikki graafiset ilmeet ja suunnitteli myymälät ja kaikki oli siinä niin kuin hyvin olennainen osa sitä. Ja sitten tuolta niin kuin 70-luvun lopulta lähtien liittyy varmaan siihen Kulosaaren kodin sisustamiseen, niin sitten tulee nämä Vuokko Oy huonekalut, jotka Antti teki, että nehän on niin kuin sillä tavalla kiteytyy tässä meidänkin näyttelyssä heidän yhteistyö niin, että kun ne on niin kuin Antin huonekalu, jossa on sitten Vuokon kankaat. Mutta siinäkin tietysti on jo Kuplarannalla, lähti 67, kun oli Kuplarannalla näyttely, tämä divaanimallihan on jo siellä Kuplarannalla. Ja itse asiassa mä totesinkin tuossa Merekassa, että ne itse asiassa ne kappaleet, jotka on siellä Kulosaaressa, niin nehän on ne jotka on ollut siellä Kuplarannalla roikkuneet, ihan vaan tehty jalat, koska ei niitä prototyyppejä tavallaan ole olemassa. Niitä on vaan uudelleen päällystetty aina ja sitten muuten käyttöön. Eli tosiaankin tämä Kuplarannalla oli semmoinen installaatio kuplan muodossa olevassa taidetta ja sisustuselementtejä ja muotia, ja siinä oli mukana myös sitten Vuokko Eskolin Nurmesniemen veli, ja Mere Eskolin on sitten taas tämä henkilö, jonka kanssa olette tehneet hyvää yhteistyötä tässä näyttelyssä. Se on ihana asia. En voi olla nyt lainaamatta täältä chatista, kun täältä annetaan todistuslausumaa juuri tästä Antin ja Vuokon yhteistyöstä. Taina Myllö-Harjo kirjoittaa: Antti ja Vuokko pelasivat hyvin yhteen. Oli hauska seurata vierestä heidän keskinäistä kommunikaatiotaan ja sanailuaan. Rakkaus välittyi. Voisin seuraavaksi edetä keskustelussa siihen oikeastaan, että mikä on Kulosaaren kodin merkitys. Eli Antti ja Vuokko rakensivat yhdessä oman asuntonsa ja toimistotilan Helsingin Kulosaareen. Ja siitä olette puhuneet tästä yhteisöllisyyden kuvana. Ja mikä tämä Kulosaaren koti oli? Haluatko Susanna vaikka aloittaa?
Joo, kiitos. Joo, sehän on todella niin kuin tämmöinen heidän yhteinen kokonaistaideteos ja heidän niin kuin oman tuotantonsa manifesti, mutta mä sanoisin, että myös tämmöinen suomalainen Finnish designin esitys, se koko rakennus, että vaikka se oli tämmöinen todellinen koti, niin sillä oli hyvin vahva tämmöinen edustusfunktio myöskin, että sehän oli heille koti, siis todellakin tämmöinen yksityinen, tai sanoisin kuin puolijulkinen, koska siellä oli todella paljon, järjestettiin tilaisuuksia siellä kodin puolellakin, ja sitten siellä oli tämä toimiston puoli, jossa oli todella studio Antti Nurmesniemi, ja sitten myöhemmin Vuokon niin kuin työtilat. Et se on todella, niin kuin, mä sanoisin, tämmöinen kokonaistaideteos, jossa siis yhdistyy, ja siis myös Antin kannalta, että hän siinä uskaltautui nyt sitten arkkitehtuurin alueellekin, että sehän on arkkitehtuuriltaan myös hyvin hieno ja niin kuin innovatiivinen teknisesti. Tuolla näyttelyssä näkee, miten se rakennettiin suunnilleen päivässä, katsottiin, että hyvin suunniteltu, oli hyvin tehty. Siinä oli insinöörit mukana tekemässä tietysti niitä laskelmia ja muuta, mutta se on hyvin tämmöinen niin kuin paikka, josta varmasti vielä voisi kirjoittaa ja tutkia niin kuin paljon enemmän myös sitä ja sen merkitystä paitsi heidän niin kuin yhteisessä tekemisessä ja elämässä ja elämäntapana, niin myös sitten niin kuin Suomen Finnish designin kannalta. Ja tuosta yhteisöllisyydestä olikin vähän puhetta just tämä Mere Eskolin, joka siis Vuokon veljen tytär, ja nyt tässäkin tosi tärkeä henkilö, että saimme tämän näyttelyn aikaiseksi, niin siellä toimistossahan oli hyvin paljon tämmöistä niin kuin perheyhteisyyttä myöskin, että siellä tosissaan Pirkko Kaasson, Vuokon sisar, oli toimiston tämmöinen sihteeri, ja Päivi Nurmesniemi, eli Antti Nurmesniemen veljen tytär, toimi mallina, että sehän oli semmoinen showroom niin kuin Vuokon tuotteille, ja sitten käytettiin tosissaan näitä tuttuja malleja siinä. Ja sitten nämä työntekijät on myös muistellut sitä semmoista yhteisyyttä. Siellä oli paljon kansainvälisiä harjoittelijoita, ja puhuttiin muun muassa englantia just sen takia, että se on ollut kyllä tämmöinen kuhina, tai siis tämmöinen, joskus on puhuttu jostain Stockmannin piirustuskonttorin niin kuin tämmöisestä merkityksestä, niin mä sanoisin, että Studio Nurmesniemellä on kyllä ollut iso merkitys suomalaisen designin niin kuin tämmöisenä keskeisenä paikkana. Kyllä, ja tässä näyttelyssä onkin hienosti otettu se Kulosaaren koti esille. Siellä on valokuvia, ja täällä on aika monessakin paikassa näkyy semmoista poseerausta. Miten, Harri, valitsitte noita kuvia, ja miten sä itse ajattelet siitä Kulosaaren kodin yhteisöstä? Siinähän tosiaan tämä Kulosaaren talo valmistui 75, ja sehän oli heti valmistuttua sitten, niin kuin esiteltiin monissa lehdissä, Abitaaressa lähtien, niin kuin italialaisessa Abitaare-lehdessä oli iso juttu siitä, ja monissa muissakin, että oli tavallaan tämmöinen sen ajan niin kuin näyteikkuna tästä suomalaisesta muotoilusta. Ja tosiaan jännä siinä mielessä, että kun se on niin kuin Antin suunnittelema, että Anttihan sanoi siitä talosta, että minä olen arkkitehti, että tämä on niin kuin mun koti, jonka hän suunnitteli. Ei tavallaan astunut sillä, että rupesi väittämään, että oli suomalainen arkkitehti. Hän oli muotoilisuussuunnittelija, joka suunnitteli itselleen kodin. Mutta se on jännä, että siellä Kulosaaressa, kun olen siitä puhuttu vähän, että sehän on niin kuin hyvin Anttihan siinä näkyy, että vaikka heidän yhteinen koti, mutta eihän siellä ole niin kuin Vuokon tekstiilejä, että siellä on ne tyynyt, Pino niitä tyynyjä, siinähän se on se, niin kuin se Vuokon tekstiilisuunnittelija ura siellä, että jännästi se on niin kuin sillä lailla niin kuin Vuokko halunnut pitää, että tämä on niin kuin tavallaan tämä Antin näköinen, koska Vuokko oli itse sanonut, että siinä Antti suunnitteli sen talon ja sitten se kysyi vain, että haluatko jotain muutosta, niin siinä oli vain semmoinen, että kun siinä on se alatila, josta niin kuin mennään sitten sinne toimistopuolelle, ja siinä ei ollut pitää olla seinää, niin sitten Vuokko oli pyytänyt, että saisiko sen verran seinän, että niin kuin yksityinen asunto jaetaan niin kuin toimiston kanssa, ettei kaikki toimiston väki ole siellä heidän olohuoneessa.
Mutta että sillä lailla se on niin kuin jännästi, että tavallaan se Vuokkokin suhtautuminen on ollut siihen hyvin sillä lailla, että tämä on ymmärtänyt sen, että se on, niin kuin, tämä on niin kuin kokonaistaideteos ja kaikki on tänne niin kuin tavallaan suunniteltu. Että ainoa mitä siellä on kerätty, niin kuin just kun me sanoitte keittiön pöydän ympärillä, on sillä lailla näkee, että siellä jännästi on niin kuin säilytetty, että mitä on löytynyt Antin näitä tuhottuja sisustuksia. Rautatieaseman ravintolasta on yksi tuoli, yksi on ehkä jostain toisesta, yksi löytyi holvarituoli sieltä, että sillä lailla on tavallaan niin kuin kerätty vähän. Onhan siis, niin kuin niillä on ollut jo aika varhaisessa vaiheessa ajatus, että se olisi ollut museo tämä talo, koska se nyt Meren kanssa kun keskustelu, niin heillähän oli silloin, kun Vuokko Oy:llä meni niin kuin hyvin, tai oli niin kuin aika iso firmakin, niin siinähän oli Viereen talo myöskin käytössä, eli siellä oli tämä Vuokon toimisto. Ja Mere kertoi, että oli ollut suunnitelmissa silloin, että Antti ja Vuokko muuttuisi asumaan siihen toiseen taloon, ja tästä talosta tehtäisiin niin kuin heidän työnsä museo. Että sillä lailla on ollut. Todellakin. Oikein kiinnostava ajatus juuri se, että kerätään sitä kun ymmärretään sitä oman työn katoavaisuutta jossain mielessä ja kerätään sitä ja toisaalta tämä on niin kuin showroom, niin kuin täällä on käytetty tätä sanaa, tämä Kulosaari. Huikean kiinnostavaa. Tämä oli ehkä, lähestymme pikkusille, meillä on 5 minuuttia aikaa keskustelulle ja mä muutaman kysymyksen mielelläni tässä vielä johdattelisin ja niistä toiseksi viimeinen on, ehkä nyt mentiin luontevasti sinne kansainvälisille kentille. Eli täällä on tosiaankin kuvauksia matkoista ja he todellakin matkustivat yhdessä, Antti ja Vuokko Nurmesniemi matkustivat yhdessä paljon, mutta minkälaiset lähtökohdat heillä oli tämmöiseen kansainvälisyyteen? Voitteko te kuvailla sitä uraa, kansainvälistä uraa jollakin tavalla? Mikä merkitys sillä kansainvälisyydellä oli? Haluatko Susanna vaikka aloittaa? Kiitos. Joo, sehän on tosi kiinnostavaa, jos ajatellaan sitä sodan jälkeistä Suomea ja myös niin kuin Anttia ja Vuokkoa ja heidän koulutustaan ja kaikkea sellaista, että kyllä he olivat todella rohkeita nuoria, kun he lähtivät tuonne maailmalle, että mikä se kielitaitokaan varmaan aluksi oli ja näin, mutta että Anttihan oli esimerkiksi Italiassa 52 arkkitehtitoimistossa töissä ja todella sitten tämä tämmöinen rohkeus mennä ja Vuokko matkusteli yksin Meksikossa, mistä on myös kertomuksia ja sitten tietysti kaikki nämä Japani. Siis hän matkusti tosi paljon ja se oli sekä huvia että siis ennen kaikkea mä sanoisin työtä myöskin, että koko aika semmoinen vaikutteiden hakeminen ja semmoinen niin kuin, ja sitten myös, että he toivat sitä kansainvälisyyttä Suomeen just sitten näiden matkojen ja tutustumisten kautta, että Antilla oli aika vahvat suhteet Italiaan ja sitähän on myös vähän tutkittu, tai siis ei ole oikeastaan tutkittu, mutta että hänellä oli sinne yhteyksiä ja sitten tietysti tämä Ray ja Charles Eamesin-kuvio, mitä olisi kiva enemmänkin vielä pohtia, mutta kyllä hän oli hyvin sillä itsenäisiä, että ei heillä sillä tavalla niin kuin sanoisin, varmasti saivat vaikutteita, mutta kyllä hän aina niin kuin suodatti sen semmoiseen johonkin omaan yksilölliseen, se on todella niin kuin hienoa ja rohkeata, mitä he ovat tehneet. Joo, meillä varmaan tuosta kohta alkaa aika loppu. Nopeasti vaan tuosta, kun IMSEistä tuli tuossa sen verran puhetta, että Anttihan itse kirjoittaa jo siellä 50-luvun lopulla, on kirjoittanut paljon siitä, että siis ihan kovasti Ray ja Charles Eamesia ja IMSithan teki paljon elokuvia, ja niitä näytettiin Suomessakin, että siellä on 59 vuodelta, muistan semmoinen joku antikirjoitus, että Arabian tehtaalla jossain tilassa on näytetty jotain IMSin, just tätä intialainen ornamenttifilmiä. Ja Antti kirjoittaa siitä, että miten nyt tuntuu, että nyt on syntymästä joku uusi taidemuoto. Ja tämä Antin valokuvaus, kun Antilla oli niin kuin suuri intohimo tähän valokuvaamiseen, niin kyllä siinä sitten, kun rupeaa katsomaan niitä Antikin se raporttinäyttelyä, jota meillä vähän tuolla esitellään, että oli tämmöinen niin kuin, tavallaan sen hetkisen maailman niin kuin ympäristön, liikenteen, kaiken näköisten rituaaleja ja uskontojen tallentamista, niin että siinä on siinä niin kuin sillä lailla vaikutteita varmaan sieltä IMSien työstä, että he teki just samantyyppisiä tällaisia niin kuin kulttuurien ymmärtämistä ja muuta. Mutta tosiaan siinä on vielä semmoinen niin kuin iso salka, mitä pitäisi vielä pelata vähän.
Tämä kuulostaa aivan mainiolta, että nyt lähdetään vielä kiinnittämään jatkossa siitä uuden tutkimuksen myötä mahdollisesti tähän liikkuvuuteen maailmalla, joka kuulostaa siltä, että se on ollut osa tätä modernin designerin elämäntapaa tai toimintakenttäkin jollakin tavalla laajentunut. Huikean kiinnostava kysymys. Mutta koska meillä on vaan tähän vähän aikaa ja olemme kuulleet, että tässä on paljon avauksia myös uudelle tutkimukselle ja vielähän meillä on tämä näyttely tässä pitkän aikaa ensi huhtikuun alkuun asti auki, niin jättäisin viimeiseksi kysymykseksi tämmöisen peilauksen teidän omaan ammattiuraanne ja henkilökohtaiseen elämään. Teidän oma kokemuksenne Antista ja Vuokosta. Tosiaankin tässä keskustelussa olemme ihan luontevasti siirtyneet puhumaan heistä Anttina ja Vuokkona, ja kun muotoilukentällä puhutaan Antista ja Vuokosta, niin kaikki tietävät, kenestä on kyse. Mutta tekin olette luoneet omilla tavoilla sen suhteen näihin näyttelyn päähenkilöihin, niin olisi kiinnostavaa kuulla, että mikä on teidän henkilökohtainen suhteen, onko se ensimmäinen tapaaminen tai mitä kautta on syntynyt kontakti näihin teidän tärkeisiin tutkimuskohteisiin. Oletko vaikka Susanna aloittaa? No Antti Nurmesniemeä, minulla oli onni tavata häntä 90-luvun lopussa. Ne liittyi nimenomaan tähän Antin järjestöaktiivisuuteen Suomen kentällä, eli Ornamon juhlavuosin ja sisustusarkkitehdit Sion juhlanäyttely, joka oli siis 1999 täällä museolla, ja mä kävin silloin haastattelemassa Anttia siellä Kulosaaren kodissa. Ja tosissaan Vuokko myös pyörähti siinä ja mulle myös välittyi tämä sama, mikä täällä tuli esille, tämmöinen keskinäinen rakkaus ja kunnioitus kyllä siinä pienessä lyhyessäkin tapaamisessa oli kyllä aivan niin kuin käsin kosketeltavaa. Ja totta kai se on vaikuttanut minuun. Mä voisin sanoa, että ehkä mun väitöskirjaa sisustusarkkitehdeistä ei olisi tullut ilman Anttia, vaikka Antti ei sit varsinaisesti ollut mun tutkimuskohteena, vaan niin kuin laajemmin sisustusarkkitehtien ammatti, ja sitten siinä oli 2 Kari Brygman ja Lasse Ollinkari, jotka tarkemmin tutkivat, mutta mä muistan vielä yksityiskohtana sen, että sitten sieltä lähdettiin, pääsin Max Petreliuksin pakettiautolla kaupunkiin, ja se oli mun mielestä myös, hän oli hyvin niin kuin, hauska, ja siinä oli semmoista huumoria ja hauskuutta siinä koko tapaamisessa, mikä mun mielestä välittyy myös niin kuin Antin teksteistä, mistä me ei ole nyt ehditty keskustella ollenkaan, mutta Kiitos, kaunis kuvaus. Ja Max Petrelius todellakin oli näiden ikonisten Vuokon vaatekuvien valokuvaaja. Mitenkäs Harri, miten sinun suhteesi on syntynyt tähän pariskuntaan? No, mulla tosiaan Antista, kyllä mulla Antista on niin mielikuva, että mä sen verran siihen aikaan, niin Antti, en oikeastaan ollut niin tekemissä Antin kanssa, että Vuokon kanssa on nyt varmaan 20 vuotta ollut sillä lailla. Oikeastaan sitä Antin poismenon jälkeen enemmänkin alkanut mulla semmoinen niin kuin Vuokon kanssa. Mulla on ollut tietysti taustalla se, että kun mä olen aika monta näyttelyä tehnyt Marimekkosta ja just noita kiertonäyttelyitä, niin sitten on aina ollut jotain haastatteluyhtiöjä ja muita, että on menty Kulosaareen. Ja Vuokollahan oli aina se Kulosaari, että tänne pitää tulla 2 aikaan, ei ennen kello 2, koska eihän nyt niin aamuuninen ollut, mutta kun 2 aikaa alkaa paistamaan se aurinko sieltä mereltä päin ja se niin kuin alkaa niin kuin elämään se, niin kuin se talo sisällä, että kun on ne sälekaihtimet ja kaikki se valaistus on niin kuin hirveän tärkeä, siellä oli ainakin Vuokolle, että hän oli aina tarkka siitä, mihin aikaan sinne saa mennä. Ja sitten, mutta toisaalta tässä niin kuin kotona kanssa me on nyt sitä pohdittu, että se on aika sitten kun aurinko ei paista, niin se on aika hämärä, että siellä ei hirveästi ole valoja siellä sisällä, että me niin kuin sitä on mietitty, että tavallaan se ehkä oli Vuokolle ja Antille semmoinen, että se toimistopuoli on siellä loisteputkeja ja kirkasta ja tehdään työtä, ja sitten kun tullaan sinne kotiin, niin se on niin semmoinen hiljentymisen paikka. Sen takia niin mä ajattelen sitäkin, että sitä ei hirveästi sitä omaa työtä ollut siellä, niin kuin Vuokon kankaita ja muita. Mutta Vuokkohan piti sitä aina, se oli hirveän tärkeää aina kaikilla kansainvälisiä toimittajia, sinne on viety vaikka kuinka paljon aina. Ja Vuokolla oli semmoinen tietty tyyli, että sillä oli aina se rekki siellä niin kuin uima-alastason tai siellä saunaeteisen luona, jossa sitten oli nämä hänen tietyt klassiset vaatteet, ja sitten hän niin tavallaan esitti aina sellainen performanssi, että tässä on tämä Oops-kangas, joka minulle annettiin, että teen näitä, ja sitten tästä tuli tiipet, ja sitten alkaa se, että se oli jännä sillä lailla, että hän oli tottunut siihen, että tultiin ja sitten haluttiin tietää se joku tarina tai muuta, että se oli niin kuin valmiina siinä aina. Mutta se oli jännä, että se oli hyvin, kun sanotaan, että oli semmoinen niin kuin, tämmöinen yhteisöllinen tai tämmöinen tila, niin se oli aina se
ruokasali tai se päätila, joka siinä on, että ei siellä käyty siellä yläkerrassa olohuoneessa, että ne oli kuitenkin niin kuin yksityistä tilaa sitten, että kukaan sanoi, että siellä on siellä kirjahiluissa jotain, ei sitä niin katsomaan, että kyllä se pidettiin sillä lailla kuitenkin niin kuin erillään se yksityinen ja julkinen tila. Kiitos. Olipas mukava kuulla teidän henkilökohtaiset kosketuksenne ja kaikesta tästä näkemyksestä ja myös tutkimuksesta, mitä olette tehneet tähän näyttelyyn. Tämä innostaa ja herättää paljon ajatuksia. Nyt on ihanaa, että Antti ja Vuokko Nurmesniemi-näyttely on täällä meillä Designmuseossa auki aina 9. huhtikuuta asti ensi vuonna. Kiitos paljon Harri Kivilinna ja Susanna Aaltonen hienosta lounastauko-keskustelusta. Ja kiitos kaikille seuraajille. Tervetuloa Designmuseoon. Niin vaan.